Nyt tehdään kokikoulussa lettuja. Ja letuthan on, lettutaikina on aika helppo tehdä kyllä ihan itsekin, mutta vielä helpompaa se on, jos tekee tämmöistä valmiista lettuomelijauhosta. Silloin ei tarvitse edes olla kotona, ei kananmunia, ei maitoa, ei mitään, kunhan on tää jauho ja vettä. Eli laitetaan 1,5 litraa vettä ja pussillinen näitä jauhoja. Niin taikina syntyy todella nopsasti. Esimerkiksi mökkiolosuhteissa tää on kätevä. Mutta muuten toki letut voi tehdä vehnäjauhoista ja maidosta ja kananmunista. Eli niin, että 1,5 litraa maitoa käytetään 2,5 desiä jauhoja ja nimenomaan niitä karkeita vehnäjauhoja, jotta ne ei sitten paakkuunu tänne taikinan joukkoon. Tai ehkä erikoisvehnäjauhotkin käyvät. Ja myös tummia jauhoja voi laittaa. Ja sitten siihen 1,5 litran lettutaikinaan tosiaan se 2,5 desiä jauhoja ja pari kananmunaa. Tulee hyvä taikina. Pikkusen suolaa, sokeria voi laittaa sitten ja ehkä vähän rasvaakin. Ja näin kun tämä lettutaikina on tehty tasaiseksi, tämä annetaan turvata semmoisen 1,5 tuntia, jolloin sitä on helpompi paistaa. Nyt me tehtiin ihan peruslettutaikina, mutta tähän lettutaikina, jonka kanssa aion sitten tehdä 2 erilaista täytettä. Mutta jos tähän lettujen kanssa ei tee mitään täytteitä, niin voi laittaa tänne jo makua itse taikinaankin. Esimerkiksi yrttejä voisi laittaa vaikka pieniä kinkkupalasia, voisi laittaa pieniä hedelmäpaloja, marjoja, eli ihan näin aika monenlaista vivahdetta saa tähän taikinaan. Ihan vaihtelevaa niitä raaka-aineita. Et oikeastaan oma mielikuvitus on vaan rajana tässä lettutaikinan tekemisessä. No niin, nyt on saatu tässä mansikkakerma vatkattua vaahdoksi. Eli ihan tuosta mansikamakusta kermaa. Ja sit siihen me jo puristin vähän sitruunamehua. Ja nyt laitan sitten 1 purkin sitruunarakkaa. Eli maustettua, sitruunalla maustettua rakkaa. Pussillinen Marianne rouhetta, joka tuo tälle ihan semmoisen mainion maun. Eli reilusti. Jos ei niin paljon tykkää tässä mausta, niin toki sitä voi laittaa sitten vähän vähemmänkin. Mutta tää tekee aika tukevan täytteen. Ja sikäli oikein hyvin sitten rullattavaan letun väliin tää sopii. Lettutaikinat, ensimmäiset letut on jo paistumassa ja aina vähän kannattaa muistaa se, että ensimmäinen lettu ei aina välttämättä ihan ole se paras mahdollinen, mutta laittaa kunnolla ensin sen pannun kuumentumaan ja siitä lähtee paistumaan, niin kyllä ne sitten ne seuraavat yleensä on hyviä. Letut voi olla ne pieniä pikkulettusia tai sitten tämmöisiä isompia räiskäleitä ja paistumiseen myös parempi maku ja se pintarakennekin tulee siihen, kun käyttää vähän voita tai muuta rasvaa. Näillä pinotetuilla pannuilla voisi paistaa ilmankin. Kun se rasva sulaa, niin sitten laitetaan tätä taikinaa ohuelti. Ei pidä laittaa liikaa, mieluummin niin, että sitä vähän valuttelee, jotta tulee semmosia melko tämmösiä ohuita lettusia. Ja sitten vaan katsellaan sitä, että se lähtee siitä saamaan vähän hyytymään ennen kuin se käännetään, mutta aina pitää muistaa kääntää. Ja jos sit ihan ylitse pääsemättömältä tuntuu tää letunpaistu, niin toki voi tehdä sen pannaritaikina ja laittaa uuniin. Niin se on tosi helppo ja nopea tapa. Ja sillä aikaa lähtee vaikka itse 1,5 tunniksi ulkoilemaan.